mitä me box openin tää. Ja kuuntelen nopeasti. Ei mitään. Sieltä paperipontsi on tänne. Okei, mä oon sitten meikki niin menee. Niin nuubi megabox. Carl! Joo. Kuulina kautta viis. Superhari mennään ja mä pää. Sitten. Jimmy! Sitten. Powerpointsia taas. Bullille mua kiinnosta. Ja jee. Saatin Carl. Päivittää Bull 7. Leisin ihan päässä, mutta kuitenkin 6. No, heippa. Tämä video oli. Me saatiin Carl. Ja moikka.